Lomapäivän ratoksi pikkusen nuhvipuuhastelua. Kannen jälkikiristys. Eli silloin pari vuotta sittenhän siihen tehtiin toi kansiremontti. Ja silloin heti lämpimäksi käytön jälkeen se on ensimmäisen kerran jälkikiristetty. Ja ohjeen mukaanhan se pitäisi sitten jonkun ajan päästä, kun silloin on ajeltu jonkun verran, että se on käynyt lämpösyklejä useamman, niin tehdä uusi jälkikiristys. Ja noi keskimmäiset kannenpultit tai nämä, mitkä on täällä pakosarjan puolella, niin nämä on ikävästi tämän keinuvipuakselin alla. Ja mä sitten jossain Nuhvin työkalukuvastossa näin kuvan tuommoisesta avaimesta, millä pääsee kiristämään ne ottamatta pukkia irti. Ja tein sitten semmoisen valmiina mistään löytynyt, mutta tein tämmöisen avaimen ihan siis 19 millin kiintolenkki poikki ja siihen tuommoisesta hylsy jatkovarresta pätkä väliin ja hitsasin sen sitten tikillä isolla virralla kiinni. Ja mä vähän pelkäsin, että kuinkahan se mahtaa kestää vääntämistä, mutta hyvin se kestää. Mä oon sen nyt tässä kiristellyt, eli tää mahtuu tänne näppärästi väliin, eli iso liikevaraahan siinä ei ole, mutta se riittää tähän, että nitkautetaan vähän auki päin ja sitten vedetään uudestaan kiinni. Ja täytyy vaan etukäteen ennen kiristämistä katsoa, että siinä on niin kuin tarpeeksi liikevaraa sinne kiristyksen suuntaan, että se menee kerralla. Se onnistuu kummalta puolen tahansa, että jos löytyy paremmin täältä työntötankojen välistä se tila tai sitten täältä keinuvipujen puolelta. Tällä pääsi kaikki nämä 4 pulttia, mitkä on täällä ikävästi alla, niin kiristää. No, kuinka siinä sitten kävi? Siinä kävi sillain, että nämä pultit, jotka on täällä venttiilikopan sisällä, eli ne on vedetty niin kuin paljaaseen metalliin, niin ne ei kiristynyt oikeastaan ollenkaan. Että otti vähän auki päin ja kiristi, niin se meni käytännössä samaan kohtaan takaisin. Ehkä hiukan, mutta ihan inansa kireemmälle. Mutta sitten nämä toisen puolen pultit, jotka on vedetty tuohon maalin päälle, niin ne meni sitten jonkun verran. Ei kauheasti, mutta ehkä 10-15 astetta. Että siellä on tietysti se maali antanut peräksi, mutta musta tuntuu, että kannentiiviste ei ole kyllä kauheasti painunut kasaan sen ensimmäisen jälkikiristyksen jälkeen. 140 newtonia. 140 newtonia näyttää olevan se ohjearvo, niin siihen mä nyt sen vedin. Tiedä sitten kuinka tarkka tää tämmönen Motonetin momenttiavain on, mutta mulla on sellainen Pahkon momenttimittari ja mä oon sitä sillä eri arvoilla kattonut, niin kyllä se niinku +/- 5 momentin sisään niin näyttää samaa arvoa sen mittarin kanssa. Sitä mittaristahan nyt on tietysti vähän vaikea tulkita sitä ihan täällä, kun mennään 150 newtonin kohdalle, niin sitä on vaikea tulkita ihan 1 tai 2 newtonin tarkkuudella. Se viisari on sen verran leveä, mutta että jos ton asettaa 140 ja laittaa mittarin siihen samaan varteen ja vääntää niin kauan, että tämä naksahtaa 140, niin se jää viisarileveyden verran alle 150. Jos laittaa tähän 150, niin se menee kyllä mun mielestä ihan tasan siihen 150 se mittari. Että en tiedä, eihän sitäkään nyt sen paremmin kalibroitu ole, mutta kun se näyttää nollatilanteessa nollaa ja sen pystyy siitä mittarista niin kalibroimaan sillain, että se asteikko ylettyy niin kuin nollan alapuolellekin, että sen saa siitä käännettyä ihan käsin siihen nollaan, niin eiköhän se nyt suunnilleen pidä paikkaansa. Et jos ne näyttää väärin, niin näyttää sitten molemmat samalla lailla väärin, sekä mittari että tämä momenttiavain. Luotetaan tähän, ei kai se nyt tämmöisessä hupiajossa niin
yhden newtonin tarkkuudella tarvii olla. Mutta nyt olisi jälkikiristys tehty. Semmoinen pieni kauneuspilkkuvirhe tietysti tulee, että kun se on maalattu, niin täältä pulteistahan lähti vähän, taikka muttereista lähti vähän maali. Täytyy sitä sitten pensselillä paikata, jos se alkaa silmä sairastaan siinä. Mutta nyt ei muuta kuin koppa kiinni ja katsotaan pitääkö se öljyä vielä toi venttiilikopan tiiviste. Pikkusen se oli tuolta pakosarjan puolelta hikoilu. Joo, katsotaan nyt lähteekö se käymään. Sitten se täytyisi ajaa lämpöiseksi ja sitten säätää venttiilit. Tehdään nyt tällainen tästä sivulta tämmönen kielletty käynnistys, mutta vaihde on taatusti vapaalla. Kaasua pikkusen ja sitten käännetään avaimesta. Hyvin lähti. Sitten pikkuleikki. Vielä näyttää mittari ihan kylmää moottoria, että varmaan saa 2 kilometriä tässä ajella. Ylämäkeen vähän hanaa. No. Ajellaan vähän pitempään. No niin, alkaa olla lämpömittari normaali alueella ja ollaan jo kotiin päin menossa, että eiköhän se ole tuossa puolessa välissä ennen kuin keritään talliin. Sopivan lämmin. No niin, lämmöt on tasan puolessa välissä ja siihen se pysähtyy, sen yli se ei normaalisti nousekaan. Eiköhän ruveta säätelemään. Noin, kansi auki ja säätö. Ja nyt olisi koppa auki ja konetta on pyöritelty sillain, että ykkössylinteri vaihtaa just pakotahdilta imutahdille, niin silloinhan 4 on säädettävissä ja 0,33 pitäisi olla se oikea välys. No ei semmoista tulkkia ole, mutta tämä 0,3 menee ihan heittämällä ja 3,5 on pikkusen nahe. Niin eikö se silloin ole hyvä? Silloin se täytyy olla suunnilleen siellä. Ja sitten pyöritellään taas. Eli nyt ollaan tilanteessa, missä kolmonen vaihtaa. Noin. Niin silloin on 2 säädettävissä. Kokeillaan nyt siis sitä 0,3. Se menee heittämällä ja 0,35 on nahe. Se on ehkä vähän löysä sekin tonne, mutta tohon se on nahe ja 0,3 on ihan löysä. Joo, se on hyvä, ei tarvitse tehdä mitään. Ja nyt on 4 sillä, että 4 vaihtaa. Eli nyt on 1 säädettävissä. 0,3 löysä. 0,35 menee naheesti. Tässäkin on vähän toi imu on vähän löysä. No.
Mutta ehkä saa vähän kiristää, koska se 035 on löysä. Nyt täytyy hakea avain. Mä en varautunutkaan avaimella vielä. Joo, nyt on avain. Nyt meni jo kireeksi. Vieläkin on kireä. No. Eipä se nyt isosta sitten ollut kiinni, kun noin pieni liike teki liian kireeksi. Nyt on nahee. Toi menee heittämällä. Saisi olla ehkä pikkusen kireempi. Kiristetään sillain, että yhdessä ruuvin kanssa. Noin. Jes, se on nahee ja 0,3 menee ihan heittämällä. No, ei liian kireeseen. Se on hyvä. Ja se on hyvä. Sitten seuraava. Eli nyt kakkonen vaihtaa. Kakkonen vaihtaa, niin silloin on kolmonen säädettävissä. 0,3 löysä. 0,3 löysä. 0,35 napakka. Onks vähän liiankin napakka? No ei oo, koska toi 0,3 on ihan, se on ihan löysä. Oh, se oli 0,25. Joo, se on vähän tietysti asennosta kiinni. Ja se sinne hyvin menee. Sinnekin menee. Oliko se jo viimeinen? No niin, mä menin jo laskuissa sekaisin, montako on säädetty. Joo, koska nyt on ykkönen vaihtohetkellä, niin silloinhan me on menty kaikki jo läpi. Joo. Sille ei tarvitse tehdä muuta. Eli vain yhtä venttiiliä piti säätää. Sehän on hyvä lopputulos. Ja sitäkin hyvin vähän. Ei muuta kuin venttiilikoppa kiinni ja uusi koekäyttö. Onko siellä valunut nyt öljy? On. Noin. Tää on tää tiiviste tältä puolelta vähän huonosti. Täytyy sormella jelpata, ettei se mene tuonne väliin. Meniköhän se nyt hyvin siitä? Ei näe tuonne väliin. On se hyvin siitä. Öljy pois ja fiiperiprikat.
Ei parane vetää liian lujaa, ettei koppa mene lommolle. Ulkona rupesi sopivasti satelemaan. Nyt on hyvä saada konepelti sieltä suojaa. Tämä on oma taiteilunsa sillain, ettei kauheasti maalit lähtisi. Menikö se sinne päinkään? Etummainen ruuvi meni. Ja takimmainenkin meni. Noin, ja sitten vielä noi salvat ja sitten sen jälkeen vasta noiden ruuvien kiristys. Noin. Oppinut tällainen, että ensin noi salvat paikalle ja sitten vasta ruuvien kiristys, niin tää niinku asettuu paremmin paikalleen tää konepelti. Sitten vielä pakoputki, niin se on siinä. No. Nyt pitäisi olla kaikki. Työkaluja ei loju missään. Kampiakselin päässä ei ole avainta. Vaihde on vapaalla. Päävirta päälle, yritetäänkö sitten käynnistää. Päävirta päälle. Vaihde on vapaalla. Sammutin pois. Hyvin hyrskyttää eikä venttiilit naputa. Moottori on edelleen lämmin ja öljyn paine on 40 psi. Nousee heti 6-70, kun antaa kierroksia. Eiköhän me todeta, että tämän kesälomapäivän hyötyhommat oli tässä. Nuhvilla kelpaa taas ajella.